Nice morning! Ja viides saapu. Hyvää huomenta, Jani. Hyvää huomenta. Täällä mennään Strasbourgin aamussa aamulenkille. Täällä on ihan virkistävä keli kyllä. Mitäs me tänään reenataan? Karjua ja lisää karjua. Eli mahdollisimman paljon siinä ulkoradalla. Taisi alkaa tosiaan just villikarilla ammunnalla. Vähän tekniikkaa kondikseen ja siihen malliin. Maikki jätettiin tonne vielä nukkumaan, oli poika sen verran väsynyt. Siellä tuhistiin vaan, mutta kyllä aito urheilija pistää itsensä heti liikkeelle. Näinhän me teemme tänäänkin. Juuri näin. Jes, mutta me otetaan nyt alkuverkat ja kiirehditään sitten aamupäivälle. Hyvää huomenta. Päivä 5 lähtee käyntiin tällä Strasbourgin Ibis-hotellista. Jaha, nyt mennään kulmaa portalla. Mites Jani, mites meni yö? No hyvin. Hyvin meni. En kommentoi enempää, mutta vähän piti kyllä repiä sänkyä lähemmäs seinää, kun kävi ahtaaksi tehdessä lehdessä. Se on hyvä, että haetaan sitä tukea ja turvaa lähimmäistä tiimikavereita. Kyllä. Mitäs meillä on tänään suunnitelmissa? No, possulla aloitellaan ja tästä nyt särpästään aamupalaa. Aivan. Kyllä. Tota noin. Ei siinä. Aletaan varmaan sakkaamaan nyt. Ja. Morning. Ilipa tihippa ja heipä dei. Olemme täällä nyt radalla ja tuota. Että tässä nyt sitten aletaan haastattelua tekemään ja hei. Täällä taas ollaan Karjun radalla, jossa ammuntavuorossa on Kangasalan ihme Jani Suonto. Ja ammuttamassa on Sami Heikkilä. Morjes Sami. Moro. Mites menee? Kun näette, niin sää suosi tänään meitä, eli tällä kertaa aurinko paistaa. Pikkasen tuulee, se tuuli ottaa kiippuun, mutta hyvä harjoitella välillä sitäkin. Viime kesänä muun muassa Inkoossa tuuli aika paljon ja tuuli nappasi piippuun aika reippaasti. Kyllä. Ihan hyvät kelit tässä on harjoitella. Hyvin näkyy, niin kyllä se Janikin aika hyvin noita nopeita tikkaa. Joo. Sieltähän se Elmeri tulee. No, yksi on vähän karannut, mutta toisella puolella taas. Joo, kyllä. Tässä Jani just aloiteltiin nopeuttaa, mutta että Janilla muutama laukaus tuossa meni kohdistamiseen, mutta sen jälkeen on porannut aika lailla keskellä. Okei. Lupaa siis hyvää Liberation GPtä silmällä pitää. Kyllä mä uskon Jani, että Jani on ollut ihan kovaa kesäkauden alun tässä, miten ollaan reenattu sen muutama tuhat laukasta pienoiskiväriin. Kyllä. Ketäs tulla takana, kun tulee pystyyn? Siellä näkyy nämä meidän Ranskan veljekset. Kerro vähän niistä, että ketäs ne on. Mitäs pojat? Venumaa tässä edelleen. MM-bronssimitalisti Granadasta ja sitten tää Taipio. Heidän uusi kaveri 15-vuotias Junne, joka on ampunut varmaan vuoden ajan. Jonka nimeä emme ihan selvästi tiedä kautta muista. Nikola, yes. Kyllä. Ja ei siinä mitään, katsotaan vähän poikienkin tekniikkaa tässä yhdessä kuitenkin reenataan ja yhdessä tai tehdään Ranskan maajoukkueen kanssa yhteistyötä. Niin kyllä. Niin. Se on mukavaa, että täällä on sakkia mukana. Ja näin se on. Saahan reenata kunnon porukalle. Nimenomaan.
Ei mitään. Me jäähän tänne vielä poksuttelee Elmerin kylkeen nopeita juoksuja, joten palaillaanpa tossa myöhemmin. Okay, hello people, fellow followers. Kuudes laukaus on 10,7. Yhteistulos on 63,9. Se on 10,4. Tämä on 8. laukaus. Nyt tietää vain Sami Heikkilä pääkopan sisässä. Sieltä lähtee 8. laukaus. Se on 9,0. Siihen kosahti se. Täällä ihan selvästi nyt on reenitty loppuvaisillaan ja suunnitellaan tämän illan videota tästä päivästä. Ja mitäs pojat, mitäs menin reenit taas? Tää vanha tuttu kysymys. No kerrotaanko vähän minkälaista reeniä oli? No annapa Sami tulla, me zoomaan suhun vielä. Älä ihan naamaan. Joo. Okei, mä zoomaan vähän pois. Noniin, minkälaista reeniä meillä oli? No iltapäivästä ammuttiin taas 30 laakia siten, että kympillä päästä aina etenee eteenpäin, jos ammut huonomman, niin sitten tulee rangaistuslaukauksia. Ja no, siinähän meni jonkin verran tietysti aikaa. Ja se oli tosiaan villikärin osalta ihan kohtalaisen hyvin kaikilta kulki, varsinkin teikäläisillä. Ja niin kuka se voitti? Niin, se oli tiukka kisa oli kuitenkin siinä loppuun asti. Että kyllä, siinä haettiin. Sinä veit. Yes, yes. Kuka vei? Ja sitten tietysti oli toi medalmatsi tuossa loppuun ilma-aseella, eli siellä oli tää Ranskan uusi junnu Nikola oli siinä mukana ja sehän vähän säväytteli, että mä tiedän. Näin sitä pyyhitään lattiaa sitten maailmanmestareillakin ja kyllähän siinä sai ihan tosissaan ampua, että sille pärjäi. Kyllä, mitäs teidän matsi päättyi? Oliko se 6-0? No se meni kyllä 6-0, että ja siinä taisi meikäläisen matsi, mitäs se oli, 6-1. No mutta Sami vei aika tiukasti, siinä oli monta semmoista tiukkaa skapaa, mutta silti. Kyllä se. Ei siinä. Kova sälli. Mitäs sulla itellä meni sitä Ranskan poikaa vastaan? No, minähän otin turpaan sille, että miten se tällä oli? Lailla. 6-2. Joo, eiköhän tää itse ruoskinta riitä, lähdetään kattelee vähän burgerimeininkiä. Jees, mehän burgerkingi tuli niin. Moro Suomen! Nyt mennään. Morjes.